No niin, ja Uncharted Lost Legacy kolmasosa ja mä nyt vähän off-kameralla itse vastauksia tässä, ettei nyt tuhlaa ihan hirveesti kallisarvoista aikaa, niin nyt tuli ihan puolivahingossa tähän, niin katsotaan mitä tästä nyt tapahtuu. All right, let's see what you do. Oh, fountains. What's that sound? Not sure. As long as it's not a bomb. Don't think so. Okei, onko tässä joku pusle? Heti. Totas. That reset the fountains. Ah. Okei. No tätä uudelle. Joo, totta. No, katsotaas mitä tuolla. Okei, eli tänne tuli jotain suihkulähteitä. Se sammui. Okei, nyt saa sit vähän... Oho. Läpäs nyt, hei. Läpäs nyt tee nui. Hetki, pitääkö näette kaikki jolloin käy? Katsotaas. Guess this is a thing. Joo, niin mäkin ajattelin. Jälkeen oli jotain tuolla. Damn, guess I wasn't fast enough. Aa, okei, okay, tää on joku nopeuspeli näköjään. Joo. Pitääks näkö sammuttaa mahdollisimman nopeasti? Vissi uskosi. Okei, no nyt mä tää selvis. Onneksi mulla ei mennyt kuin joku 5 minuuttia, kun nyt tajusin, että tänne jonnekin pitää mennä. No niin, okei, yritetään suuelle. Tuonne eka. Hyppä, hyppä nyt. Eihän mulla tässä muuten aika. Ähä, no mene, mene. Ei vittu. Noin. Oliks täällä jossain? Tuolla, joo. Ei mitään hajoa paljon, mulla on aikaa näitä. Toi hitto ääni. Se ääni selvästi niinku tihenee se tahti aikaan lopussa. Joo, kyllä mulla mene, mene, mene. Äkkiä nyt, saatana. Yes. Mitä täällä tapahtuu? Mikäs tossa oli? Don't recognize this. It's not one of the three symbols. Still, could be a chance to make some extra cash. Okei. Päivitit kartta, no mikäs siellä nyt on? Okei. Hetki, oliks toi auki, toi luukku tuolla? Ei mitään haju. Miten pitääks tonne mennä sitten? Tehänpä sille, että kokeillaan tätä uudelle. No eikö se... Just... Joo, kyllä toi luukku tuolla kaukana auki. Pitääkö se sitten sinne mennä?
No hyppää nyt! Mä aloitan, kun ei ota. No ei. Mene, no ei riitä! Ai se... Vittu. No voi hyvänen aika, kun... Saatana tuntuu, että ei vittu ota tämä vittu ohja. No niin, mene. Uusi yritys. No ei jumalauta, kun... On tää kyllä vitun persestä. Nää köyhetkin ei mene silleen kuin haluais. Onksepa nyt niin saatana lui. Ei, älä. Yes. Onne. It's not one of our three symbols. Might be worth trading once we get back home. Okei. Päivit kartta, okei. Mitäs siellä nyt on? Eli tää, oliks tää niinku ihan waste of time, mitä mä nyt tässä teen? Mä en edes tiennyt tuot. No, tuli paha jotain tähän jaksoon tehty. Tää on kyllä ihan... Se on sitä niinku jotenkin ihan kujalla nyt. Se on kiva, kun pelannut joku väli tunni ja nyt on jo niinku ihan hukassa tämän pelin suhteen. Mitä pitäisi tehdä? Saatana, kun ei mua luotu tämmöseen. Tonne ei ainakaan pääse. Pitääkö se sitten kiertetty? Periaatteessa, kun tää on merkitty tänne, niin tonne pitäisi jotenkin päästä. Ymmärrät, miksi tonne ei voi päästä. Varmaan tätäkin jaksoa jo aika paljon pätkimään. Mä tässä koettaa etsiä jonkinlaista reittiä tonne ylös. Oh. Ei hyvänen aika, se olisi pitänyt tästä vaan hyppää. Olen mä kyllä oikeesti ihan tässä. Vartin tätä tässä eti. Helikutti ku ois tämä tiennyt. Okei, tonne varmaan. Joo. Kai sitä tuntee itsensä vaan niin idiotiks välillä. So far so good. Niin jospa sitä nyt pääsis tässä pelissä eteenpäin. Periaatteessa ratkaisin arvotuksen, millä periaatteessa ei ole, tai puzzlen, millä ei ole periaatteessa mitään merkitystä tämän pelin suhteen. Paitsi sen voi jossain kaupungissa myyä jo sen hieno antiikkisen jutu. Okei, rauhassa. Tuolla on tommonen. Hyvin helvetti oikeesti. Aha. Nearly there.
Here's our three symbols. Okay. It took less time than I expected. Shiva's axe. Let's see here. Aimed right at those Hoysala ruins. It's an old fortress. Tucked okay. into the mountainside. I'll just mark that on the map with an axe. Okay. And behind door number two. Huh. Wonder what that could be. For future reference. Okay. Let's see what's behind the trident. Another old fortress. Just beyond those waterfalls. Trident mark on the map for you. Joo. Muuta. Tarviiko näitä merkitä? Last but not least, the bow door. And another old fortress. Sitting smack dab in the middle of the lake bed. I'll jot a bow on the map in that spot. Okei. Joo. Whoa. Guess I should look for a call button before. Okei. Onks tää hissi? Nice. Hissi on. Joo, jos tuota ei se. Vai helikutti se muuten oli se nimi, mä en muista. Asav, jos se ei tuota kuulu, niin mitähän se ei, mitähän se kuulee sitten. Vaan se varmasti kuuli. Tuo kuulosti niin kovaa kovalta ääneltä. Tietää, että täällä on jengi. Mutta tuota. Well, was it worth a climb? And then some. Found the three symbols. Really? Yep. Each one's pointing towards a different fortress. Those will be the best places to look. Perfect. Joo, eli nyt. Elikäs, nyt meillä on uusia paikkoja mihin mennä ja. Ja tota. Joo, mutta nyt kun tämä saatiin selvitettyä, niin jatketaan sitten. Seuraavassa jaksossa lähdetään sitten jonnekin noista paikoista, mistä on merkitty kartalle, mutta joo, eiköhän pistä tämä jakso pakettiin ja tiedä miten pitkä tästä tuli. Näköisesti skippaan tässä jonkun 10 minuuttia eti, mistä pääsee minnekin. Ja vähän tunne itteni idiotiksi, mutta joo, tota joo, mutta ja tämä kolmas jakso tässä ja seuraavan kertaan. Morjens!